käänteinen applikaatio, ohje tulee tässä, eli mä sain pakkomieltä, kun mä näin jotakin tämän tyyppistä joskus somessa, niin ajattelin sitä kokeilla, ja sitten en löytänyt suomenkielisiä ohjeita, niin tästä tulee. Merkkasin tuohon Adidaksen huppariin ensin kynällä noita kohtia, mihin haluan noita raitoja. Sitten mulla oli tällaiset lasten limevihreät housut, ne käytin sitten tähän. Vähän katsoin, että on tuon paijan mallinen tuo pala ja neulataan se ihan super hyvin kiinni suoraan tuonne. Tosiaan se paijan oikea puoli on paidan nurjaa puolta vasten. Ja sitten vierivieren tehdään ompeleita. Hihasaumaa ratkoin, jotta pääsin tekemään myös hihoihin nuo raidat sitten ompelisen takas kiinni. Tältä näytti tuo, kun tuossa ei ole vielä tuota leikkausta tehty. Sitten vaan reikiä noiden ompeleiden väliin ja lähdin sitten leikkaamaan. Ja sieltä lähti tulemaan esille tuo vihreä kangas. Tämä oli ihan superhauska vaihe. Ja tässä on lopputulos. Tästä tuli ihan super cool. Mä tykkään tästä ihan hulluna. Mutta tästä tulee mulla vaan mieleen yksi läheinen tyyppi, jolle mä ajattelin, että mä annan tän joululahjaksi, joten hän saa yllättyä iloisesti. Ja tää oli ihan superihana tekniikka. Mun lapsetkin ihastu tähän, että tää on hieno. Ajattelin, että teen jotakin muutakin tällä tekniikalla. Meinaatko kokeilla?